No niin, pelataan My Strikea ja punaiset on meidän vihollisia. Ja Minecraftissa tää on tehty, tää peli. Mineplexin tekemä. Ja voitettiin tää roundi. Toivottavasti voitetaan koko peli. Jee. Famas. Jee, mun famasi. Okei, A-pläntti on jo täällä. Tuskin kukaan pistetään A-pläntille. Hui. Mitä täällä tapahtuu? Melkein kuolin. Mitä? Pimeässä tyyppi menee. No nyt mä ymmärsin. Se menee pimeässä täällä sniperilla. SSG:llä. Okei, ihan kiva. Mä haluan olla sun kanssa. Mä oon nyt toisen tyypin kamerassa. Tää ei oo mun face. Mä en näe tälleen. Miten tää tyyppi näkee? Tää ei oo mä, tää tyyppi, jolla mä nyt pelaan. Koska mä en pelaa tällä. Ammu se, siellä on tyyppi. Hyvä. Pura pommi. Ei. Tää tyyppi ei taas saa pelata, tää vaan afkii täällä. Sä oot ainut tyyppi, hei. Tee jotakin. Joku Joonastelu. Vihdoinkin tää osaa liikkua jonnekin. Sun takia me hävittiin. On kiva, että meidän puolelle tuli joku parantamaan tilaa. Mulla on surkea ase. Mulla on surkea. Hyvä, että meille joinas joku tyyppi. Mitä? SSG? SG553. Ahus. Kuole. Hyvä, molemmat kuoli sitten. Ei voi olla tyhmämpää. Ei mulla ole mania näihin. Ei mulla ole mania näihin suuriin aseisiin. No, lopetellaan tähän.